paikoille, niin... Ja näin pyssyt kuhuu ja kaksi kierrosta miehillä edessä. Ja samalla muistutetaan, että käyttäkää tuota meidän kioskia vielä hyväksenne. Siellä on kuumaa kahvia ja makkaraakin löytyy vielä. Roope Hyvärinen Rauman urheilijoista johtaa juoksua ensimmäisen kierroksen jälkeen. Roope Hyvärinen, 153, Jere Vilenius ja sitten Jere Alen kolmanneksi tuossa juoksussa. Ja sieltä Akseli Stark nuorena miehenä myöskin hyvin täällä miesten joukossa. Samuel Taipalekin saadaan maaliin ja näin ovat kaikki suoriutuneet.